Erittäin hyvää huomenta. Maanantai-aamu. Ja en ole vähän aikaan kuvannut videoa. Mitähän edellisestä videosta olisi tapahtunut? Käytiin se ulkomaan reissu. Siitä tultiin takaisin, mulla tuli kauhean vattatauti. Paino tippui semmosen 8 kiloa sen vattataudin ja ulkomaanreissun aikana. 2 viikon totaalinen reenitauko, mutta entis se teki ihan hyvä. Silleen, että kaikki nivelkivut lähti pois ja niin se oli silleen ihan mukaan. Mitä muuta? Ei kai, sitten aloin. Yritin palata takas normaalin ruokavalion, mikä oli ennen sitä, ulkomaanreissua ja mahatautia, niin en mä pystynyt syömään extra ruokamäärää. En tiedä miksi. Niin oli pakko puottaa sitä vähän ruokia. Mulla kävi paino siinä satkussa, missä se oli ennen reissua. Kun puotettiin ruokia, se tippui pari kiloa. Ja nyt kävi äsken puntarilla 99 risat. Eilen se sheet meal, niin se pikkusen varmaan nostaa painoa. Että semmonen 98, on siis 99 siinä ollut, 98, 99. Että vähän alhaalla, mutta ei se mitään. Kohta taas varmaan nostelemaan. Ruokahalu alkaa tulla, että joka on nyt. Mutta ei mitään ihmeempiä. Reenattu on ja tavallista arkea. Kotona ja töitä ja siinäpä se mennään. Abraham, mitä hommat? Niin. Kuka siellä? Tuppa Leo sanoo YouTubelle terve, tuleppa. Tuppa sanoo. Tuppa kattoo kuka täällä. Tuleppa. Häh? Mitä? Okei. Mutta taas ei mitään kummempaa. Perussetti. En tiedä miksi en ole kuvannut videoa. Ei vaan jotenkin ole mukaan jaksanut kehan. Jos tämä tästä taas. Intoutus tähänkin hommaan. Nyt aletaan aamupalan laittoa. Unohdin sen sanoa, että onhan mä tehnyt sen päätöksen myös, että mä kisaan tänä vuonna 13.10. Dominikaanissa tasavallassa on NPC Pro Qualiferi, niin lähden sinne kokeilemaan. Suomen kisa jätän väliin. Koska jos mä olisin kisannut Suomessa, mun pitää aloittaa dietti kesäkuussa. Nyt kun me menet sinne, niin me saan treenata heinäkuuhun asti ja heinäkuussa aloittaa dieti. Eli saa vähän pitemmän off-seasoni ja lihasta tehtyä vielä jonkun verran enemmän kuin Suomenkin saa. Niin lähden vähän katsoa, mitä sitä näyttää tuolta kehonrakennuspuolella noitten ulkomaalaisten vieressä, kun ei ole kokemusta kuin sieltä klassiikkipuolelta. Hyvä.
päivä on ollut täyskuuppi. Pikkusen vielä pärinää. Älä ota iskän pärinä juomaan. Auka se korkki. Auka se kovasti. Onko lujassa? Isi juo tämän. Ja lunta tulee, Kesä ei tule kiinni. Kävin tuossa pari viikkoa sitten ostamassa veneenkin kesäksi. Semmonen viiden istuttava rattivene. Niin nyt odottaa sitten, että lumet ja jäät sulasi. Tuntuu vielä, että vielä hitaammalta, että kesää tulee, kun odottaa jotakin. Ui, helekkari, kun jäätä tuolla lumealla. Niin. All right, päivä eka preeni. Maanantai, niin aamusta rinta ja illalla sitten käjet tai iltapäivällä. Nyt tehdään tuota rinnalle alakuun yksi liike ilman superia ja sen jälkeen paukutetaan superia, että saadaan iso volyymi. Paljon sarjaa, paljon toistoja lihakselle. Korkea volyymi on avainsana kehitykseen. Ja volyymi ei tarkoita sitä, että pitäisi olla, sen reeni pitäisi olla jotenkin nopea, että lyhyet palautukset ja kauheella sykkeellä vääntää menemään, vaan volyymi tarkoittaa sitä, että lihakselle tulee paljon sarjoja ja paljon toistoja, vaikka olisikin pitempi palautus siellä välissä. Riku ja Jouni tulee minun kanssa tekemään tuohon Kemikymille rintapodin. Sitten mulla pitääkin tulla kotiin ja Abrahamilla on hammaslääkäri. Vaikka sillä ei vielä hampaita olekaan, mutta. Aina ne antaa sitten sieltä niitä neuvoja ja muuta sais sääne, vaikka ei hampaita vielä olekaan. Okei, mä kurvaan tuohon salille, niin kuvataan siellä lisää. Kolmelta ja puoli viieltä asunnon kattelin. Tukkana kattoo sitä naapurikäntä? Juu. Ei kun tarvitsis kattoa se Ollin lähellä, niin me otetaan se. Ahit, päästä.
Ja Tönne. Ollia pitää aina huijata. Täällä on 85 ja oli 5 kello, nyt oli 7,5. Ei sitä muuten saa ammattilaismiestä. Kahvi poslinjastiasta. Kiviisee tämä on. Tuo oli kyllä sellainen juippi. Hei, et sä voi pienentää. Käydään kuvaamassa tuo Jounin sarja vielä tuossa. Ihan selvä tekki. Mä Jouni ottaa vaan joku iso oppaina tällä kaa pumppaa. Listo.
Joo. Se tuo meidän Olli aina sanoo, että säiliön sairautta ja lääkkääminen on ollut parasta. Kymppelissä tai kotiin. Niin, kymppelissä tai kotiin. Se ei kyllä helpolla päästä kettä. Se lyö, jos ei tehdä. Täällä on puus käsikö. Ei varmaan vappuna, kun me pystyy haravoimaan vielä. Juhannuksen. Miten on vappuna, muistaako haravoinut äiti kotona? No meillä on kesän avoaamussa kattoa, ja sortit jalasin. Siinä, pakko haravoa. Miten meillä meni reilu? Se meni kyllä rintaan. Meni, näytäpä rintapose. Näytäpä rintapose. Me vielä. Olli näyttää. Olli nyt rintapose ei kuule videolle. Ei. Kyllä. Ei, nyt ei pysty. Nyt ei pysty. Nyt ei lähde sitä. Lähetään syö. Semmonen. Olipa kyllä hyvä reeni. Hyvä reeni. Oli kaikkea liikkeet mitä sä näki, niin... Superit ne tehtiin 4 sarjaa, mutta kuvasin vaan viimeiset raskaimmat sarjat. Nyt mä menen kämpille Leon kanssa ja aina lähtee Abrahamin kanssa käymään hammaslääkärissä. Palataan tuossa jossakin vaiheessa astialle. Mitä Leo isillä on? Haluaisitko sääkin? Haluaisitko Leo sammu? Vettäkö? Lääkärin kaveri. Pistä suuhun. Pistä suuhun napsu. Joo, tämän kahvia. Lähden poudaan. Jauhot pitää vielä laittaa sekkeriin ja sitten. Ei niin. Katsotaan salilta. Moro. Aha, täällä on. Tuulu vähän olla pietä. Kaikki levää. Päivän toinen podi. Kello on 5. Käjettekin. Käsireeni tekee. Saan nähdä mitä mä pystyn kuvaamaan. Nyt viime aikana tuo kemikymi on aika täys tähän aikaan. Niin. Katso, että miten siellä on tilaa. Että jos on aivan täynnä, niin voi olla, että en hirveänä kuvaa, mutta... Eikä se selviä.
Semmonen käsipodi. Oli ihan hyvä. Taas teen kaikkia noita supereita neljäsarjaa. Ja nyt on tehnyt pari kuukautta käjet tuloi omassa reenissä, että ojenta ja hauis superina. Ihan mukava vaihtelu ollut sekin. Mutta eikä, mä just join palakkari justiin. Lähden kotiin ja lähdet Aila ja poikien kanssa käymään aerobinen. Aerobinen tekemässä pikkukävelylenkki. Kävelylenkki, se on hyväksi tuota pumpulle ja kaikelle, niin muistakaa tehdä aerobista. Ja sitten syö vielä pari ruokaa tälle päivälle ja kato, jos me tänään saisin tämän videon pihalle, mutta veikkaa, että menee ehkä huomiseen tai ylihuomiseen, mutta katsotaan miten mä kerkeän. Ja nyt mä yritän tosiaan ryhistäytyä taas sitten videoitten kanssa, koska määränpää on Lukossa 13.10. Dominikan tasavallassa. Ja kuvataan sinne tuota tasaisesti materiaalia. Mutta kirjoittakaa ideoita, jos teillä olisi mielessä, minkälaisia videoita haluaisitte nähdä. Koska minusta välillä tuntuu, että nämä videot, mitä mä teen, niin ei jotenkin jaksa motivoitua kuvaamaan näitä, koska nämä on niin samanlaisia, että jaksatteko teissä katsoa näitä samanlaisia videoita päivästä toiseen. Mutta tätäpä tämä on, ei tässä nyt tapahdu mitään tämä ihmeempää. Mutta jos te haluatte nähdä jostakin tietystä asiasta videoa, niin voin tehdä. Okei, mä lähden jotain kotia ja lenkille ja syömä hommiin ja katsella, olokaa ihmisiksi. Palataan viimeistään ensi viikolla. Se on.